No niin, nyt päästiin tänne Laruun asti ja nyt on sähköt päällä pyörässä. Mä laitan sen tuolle Toura-asetukselle ihan testimielessä ja katsotaan vähän, että miten se vetelee mua ylös. Tää oli aika jyrkkä ylämäki, mutta ainakin nyt näin sähköavustettuna niin meni aivan niinku vettä vaan ylös. Tää itsessään on jo ihan niinku sairaan hauskaa. Tosiaan, mihin mä ehkä sit loppujen lopuksi kuitenkin vertaisin tämmöstä sähköpyöräelämään, niin on skootterielämään eikä niinkään siihen autottomaan elämään. Tää on vähän niinku olis skootterikuormalavoilla, millä pystyy ajamaan pyöräteillä. Kyllä tää tekee tämmöisestä niinku ikäreissusta ihan eri tavalla elämykseen kuin autolla tämmönen. Tämmönen reissu on siihen, että todella tympeä tehdä, mutta mulla on tosiaan niinku tossa varmaan nyt näette, niin mulla on Garmini kiinni, joka on näyttää reittiä. Mä seuraan sitä ja ajellaan keskuspuiston halki ja nautiskellaan tästä sähkön tuomasta polkuavusta. Hauskaa tää on, ei sille mitään voi. Tässä onkin sit vähän hankalampi läpikäynti. Pitää selkeästi taluttaa. Tämmönen reitti sitten. No. Mikäs tällä mahtaa? Toivottavasti tuolla on joku tapa saada tää pyörä alas. Olihan täällä ihan hyvä. Hyvä ramppi tosiaan. Tästä saatte kuulla jarrut. Jarrut on niin ihan just mitä pitää. Tää on hyvehkeet. Ollaan tultu tosta Tapiolan ja urheilupuiston ohi ja ollaan tämmöisellä hiekkasella pyörätiellä matkalla kohti Espoon keskusta, minkä lähellä Espoon ikä myöskin on. Ja tämmöisellä rullailevalla hiekkatiellä tämmönen sähköavustettu leveäpyöräinen Termi GSD, niin tää on aika lailla niinku ideaali kulkupeli. Ja myöskin nää hiekkatiet täältä Espoon läpi pitää ottaa itselle muistiin, koska joskus kun täältä ajaa, niin täällä on aina välillä tosi tympeitä reittejä. Tulee aina vähän niinku ajettua samoja reittejä Espooseen. Nyt ollaan tässä niinku Olarin luoma, eli tämmönen teollisuusalue. Yleensä tänne tulee tosta niinku Niittykummun viertä tympeitä teollisuusalueen asfalttitiet pitkin ja jatketaan siitä sitten tänne Espoon suuntaan, mutta tätä reittiä kun käyttää, niin saa kyllä aika paljon mielekkäämmän ja kivemman reitin päästä tänne Olarin luomaan asti. Täältä löytyy Espoosta aivan uusia puolia, kun valitsee tommosen MTB-reitin kommuutista. Täällä on tämmösiä kumpuilevia pikkumäkiä ja rullailevaa hiekkatietä. Ei oikeastaan niinku
paljon siistimpää reittiä voisi löytyä. Ja jos mä nyt kartasta oikeasti ymmärsin, niin ollaan tultu tästä Olarin ja muiden ohi ja pikkuhiljaa aletaan nimenomaan olemaan tätä täällä keskuspuiston lähellä. En tiedä näkyykö kameraa, mutta tuossa on näköjään Espoon Steiner-koulu. Tuossa on näköjään käytetty ihan koko väripaletti. Siellä on joku värisilmässä seonnut ja siinä on laitettu kaikki väri samaan kouluun. Omalla tavalla ihan siisti näköinen kyllä. Eiks aika makeat maastot täällä? Pyörä menee ihan omalla energialla tänne ylös. Eli ollaan jossain Olarin terveysluontopolulle. Ja tosi jotenkin tämmönen hyvä niin kuin demonstraatio siitä, miten tää homma toimii. Tässä menee kaksi polkua vierekkäin, mistä mä en ole nyt sit ihan sata varma, että kummalla mun pitäisi olla. Ja en myöskään ihan hirveästi haluaisi tätä. Tää näyttää harrautuvan tuonne toisen suuntaan, joten mä vaihdan tuolle toiselle vierekkäiselle polulle, joka tulee tuossa ihan just vastaan. Tää on kyllä ihan hienon näköistä baanaa. Välittyyköhän tää sinne ruutuihin asti, että miten tää rullailee tässä. Jos vertaa tätä siihen, että vetää länäriä Kehä Kakkosta ja Turun tietä Ikeaan, niin aika paljon kivempi ajella tätä baanaa kuin sitä semmoista ruuhkasta, epämielenkiintoista tuskabaanaa, mikä se reitti on. Et siihen nähden tää on tätä ihan ylivoimainen. Tää Espoon keskuspuisto on kyllä hieno. Tässä alkaa tämmönen sama tie, tämmönen Shinrin joku metsäkylpemishetki. Ja stressi lieventyy, kun ajellaan tämmöisessä aarniometsämäisessä paikassa. Tosiaan ei tästä enää kauhean kauan pitäisi olla siihen oikeaan paikkaan, mistä päästään sinne Ikealle. Ja akusta mulla oli 4 palkkia akkua, kun mä lähdin tälle reissulle. Nyt ollaan ajettu semmonen 20 kilsaa suunnilleen. Jaha, mä ajan oikeasta reitistä ohi. Näkyyks? Peura veti pienille. Ja siinä on toinen. Ai hitto, toivottavasti näkyy kameralle. Tuolla ne vetelee karkuun. Täällä ollaan luonnon keskellä ja komut löysi sopivan reitin täältä keskuspuiston läpi. Ja kyllä me varmaan aika syvällä skutsissa ollaan, jos peuratti täällä viihtyy. Täällä on myös tosi advanced nää koulurakennukset. Tässä löytää oikea reitti. Näitä läpi. Jos nyt pitäis kertoa jollekin, että missä päin Espoota ollaan, niin voinko osaa sanoa. Täällä on näitä kaupungin osia.
jotka on kaikki tämmösiä aika kohtuu samanlaisia. Ja mulle ei ainakaan, en jaksa ottaa karttaa esiin, mä seuraan mieluummin vaan tota reittiä ja painille menemään, mutta tää tämmönen mystinen Keski-Espoo, mikä tässä on, niin nää on kaikki jotain Friisinmäki, Eestinkylä, Hiirimalmi, tän tyylisiä, jotka kerran näkee paikan nimen ja seuraavan kerran sen on unohtanut. Eikä varmasti löydä tänne takaisin. Mut. Joo, katsotaan ne. Sähköpyörän akku on tippunut 2 palkkiin 4. Ja ajan nyt tästä eteenpäin ekolla, että varmasti riittää akku sitten loppuun asti. Mut. Missäkään me ollaan? Toivottavasti me ollaan jo aika lähellä sitä Espoon Ikeaa, koska tosiaan on vähän tympiätä ajella ilman sähköä tällaisella kuormalla. Vaikea sanoa, missä me ollaan. Kirstin koulu Tuomarilla luki tossa noin. Tuomarilla on muistaakseni juna-asemana ainakin seuraava sitten ton ennen Espoon keskusta, että siinä mielessä taitaa olla kyllä ihan lähellä. Tässä näkee hyvin. Mulla ei ole juuri mitään painetta pyörän polkimissa, mutta pyörä kiipeä jyrkkää mäkeä ylös täällä jossain Tuomarilassa. Tämmöisessä kohdassa niin kyllä tää sähköavustus on aivan ylivoimainen. Sitten taas kun tullaan flatille, niin tiputetaan sähköavustus. Pois tosta. Tää sähköavustus pois tuurista ja laitetaan eko päälle, että varmasti saadaan pidettyä akku riittävänä loppuun asti. Sitten tullaan vähän jyrkemmälle mäelle. Katsotaan vähän, että miten tää rullaa tämmöisessä. Oikein mukava. Ollaan jo melkein Espoon keskuksessa. Tästä lähtien mä tiedänkin aika hyvin, että miten sinne Ikeaan ajetaan. Tää on rautatien ali ja sieltä sitten kävi ostaa tuosta Ikeasta tämmösen koivusen hyllyn noita kuvaushommia säilytystä varten ja sinne otin vähän lihapullia ja juustoa myöskin mukaan. Tässä on tuommoiset tosi jämäkät mustekalat ja tosi hyvin tilaa tässä etukuormassa, niin mä ajattelin, että mä laitan tän tähän kiinni ja pidän sen mukana. Mä tykkään mieluummin pitää tuossa sarvien edessä tämmöstä isompaa kamaa ihan sen takia, että pystyy paremmin seuraamaan sitä, että miten se liikkuu, jos se on takana, niin
se, että jos alkaa repsottaa, niin ei huomaa sitä samalla tavalla, kun se ei ole koko ajan silmien alla. Mut joo, nyt vaan nokka kohti takaisin Helsinkiä ja tässä vaiheessa niin aurinko paistaa ja tosi siisti olla kyllä tässä reissun päällä. Tuli tommonen pieni, ei nyt suunnistushassi, mutta en tarkistanut reittiä lähtiessä ja tultiin tämmöselle ihan mielenkiintoiselle single trackille ja kokeillaan samalla tän kuormapyörän soraominaisuuksia. Musta tää pärjää ihan hyvin niin kun ottaa huomioon, että tää painaa kuin synti, niin kuitenkin tosi hyvin moottori avustaa tässä ekollakin tän niityn läpi. Jos pitäisi taas arvata, että missä ollaan, niin jossain täällä mystisessä Keski-Espoossa tällaisella ihan kivalla tiepätkällä. Toisella puolella on vähän jotain tämmöstä kartanon poikasta ja toisella puolella on vasta rakennettu asuinympäristö. Kuvaa aika hyvin tämmöstä, mitä Espoo yleensäkin välillä on. Tuossa oli vähän ennen niin oli vähän semmoista semimutasta polkua, missä ei ollut kauhean kiva ajaa, mutta nyt kun päästiin tämmöiselle soratielle, niin tässä on ihan kiva ajaa. En valita. Ja tämmönen, jos joku, niin stressiä kyllä lieventää ihan älyttömästi. Pääsee luonnon rauhaa puoljeskelemaan ja nauttimaan ulkoilmasta. Ihan mielenkiintoinen. Tässä on joku istutusalue ja tuolla isompi koirapuisto. Ja nyt kääntää tänne. Tää oli muistaakseni joku, mikähän tän nimi on, joku suurpelto tai Finnoon kaari tai mitä näitä nyt taas on. Joku näistä. Mut. Kivalta näyttää. Pian tullaan varmaan semmoselle kohdalle, missä yhdytään vanhaan reittiin. Tässä voisi ottaa vähän touria päälle, päästään tänne ylös. Mielellään. Ei mitään haastetta tässä mäkeä noustessa, joka on ihan positiivista. Yksi mikä vähän huolettaa, niin tippuu kahdesta palkista yhteen palkkiin ja vielä kuitenkin ihan kohtuu pitkä matka takaisin kotiin, että saa nähdä, että meneekö luomu polkemiseksi jossain vaiheessa. Se on toinen GST liikenteessä. Kollegat moikkaa, niin kuin pitää. Täältä vielä. Tänne. Tuossa on ollut tieltä polkuun, mutta en mä nyt halua lähteä
lennon tulevaa kuvaussäilytysjärjestelmää tuhoamaan. Mut nyt vaan painetaan eko päälle ja poljetaan mahdollisimman säästellen tästä kotiin. Ja jos akku loppuu, niin loppumatka vetää luomuna. Ei tässä nyt ole enää mitään ihan kauheita mäkiä tai muuta poljettavana. Että siinä mielessä niin ihan tehtävissä oleva reissu kuitenkin. Vielä viimeisiä Tapiolan sorapätkiä ennen kuin tullaan sitten siihen länsiväylälle. Kyllä tämä tekeminen tällaisella pyörällä avustettuna ja tuossa niin tälle avustettuna ja siistejä hiekkateitä ajelle, niin kyllä tää niinku kaiken stressin tämmöisestä niinku ikäreissusta vie pois. Et jos tommoset reissut kotuttaa, niin kannattaa kokeilla tälleen ajamista. Helpottaa kummasti. Täällä on vielä täällä Tapiolassa, halusin näyttää vielä ennen kuin käännetään tuohon länsiväylään, niin erittäin vehreä, kiva tämmönen rantainen hiekkatie. Täältä pitäisi jatkossa etsiä vähän enemmänkin jotain kivoja reittejä. Aletaan olemaan sillä tavalla niin kuin tämän reissun päässä, että loppureissu onkin sitten vaan tätä pyörätietä kotiin asti. Että tässä ei sen kummempaa mitään mielenkiintoista ole, että tästä nyt mennään vaan Keiloniemen läpi ja Lauttasaaren läpi ja Ruoholahden läpi kotiin, että tää on tämmöstä helppoa tekemistä ja jos nyt jotain toivois, niin toivotaan, että toi ekomoodilla tää sähköavustus riittää mahdollisimman pitkään, koska tää on aivan eri tavalla niin kuin raskas tämmöstä kuormaa polkea sitten ilman sitä avustusta, mutta jatketaan tästä eteenpäin nyt ja vois tehdä pienen niinku yhteenvedon tästä kokeilusta. Eli ensimmäisellä kerralla en tajunnut miten se avustus toimii, mutta tää toimii niinku ilman avustustakin jo ihan älyttömän hyvin kuormapyöränä. Ja koska tässä on laadukkaat vaihteet ja osat ja näin poispäin, niin erittäin hyvin löytyy välitykset ilman avustustakin, kun taas nyt kun ollaan liikenteessä avustuksen kanssa, niin se on tuntunut just sopivalta, että ei ole avustanut liikaa eikä liian vähän, vaan tukee just sen verran, kun miltä jaloissa tuntuu, että mitä sinne tarvitsisi. Ja kyllä tässä niin kuin vähällä vaivalla niin saa kiva reissu aikaiseksi. Ja ostaisinko mä tällaista sähkökuormapyörää? Ehdottomasti ostaisin, jos vaan sellaisen rahat olisi. Kyllä niin kuin varusteet hoitaa kunnolla, eli
veden pitää vaan varoa sitten päälle silloin kun sataa ja näin poispäin, niin ihan mielettömän kiva tällaisella rajalla. Ja todellakin niinku käyttäisin jos tällainen olisi käytössä. Mut sit pitää olla myöskin realisti siinä, että tää kyllä maksaa aika paljon, että varmaan Vespa on halvempi. Tietenkin Vespa pärisee ja sille saa ajaa tietyissä paikoissa. Ja se on polttomoottori. Polttomoottorit on ikäviä pidemmän päälle, mutta sano vain, että se maksaa vähemmän. Ja toisaalta esimerkiksi jos on vaikka joku firma, missä pitäisi kuljettaa kamaa, niin tämmöisen kuljettamiseen, niin tää olisi aivan ylivoimainen työkalu. Tää saisi aivan ihan mielettömän hyvin tätä kamaa kuljetettua. Niin kuin tässäkin mulla nyt on massiivipuusta tehty tämmönen pikkuinen hyllykkö tai tämmönen lokerikko, jonka mä vien himaan, niin olisi tää ollut aika ikävää painella normaali pyörillä, ei olisi ollut puhettakaan, ja autolla taas ihan sairaan tylsää vetää tuo ikään keikka. Ja aina kun mä ikällä käyn, niin se 20 pimeen saattaa laittaa tankkiin. Se on aina jotenkin tosi tympeetä. Mut niin, mun mielestä tällaisesta kuormapyörästä, niin aivan sairaan kätevä auton korvike. Varsinkin jos sen autokorvikkeen miettii vähän niinku jonkunlaisena kuorman mopotyylisenä ratkaisuna. Ja toisekseen ilman avustustakin aivan hyvin voi polkea tällä. Otan nyt taas avustuksen pois. Ja aivan täysin toimiva, poljettava polkupyörä on kyseessä. Eikä mikään semmonen läjärautaa. Joten siihenkin tää toimii ihan täysin. Jos akku loppuisi, niin ei olisi hädässä kuitenkaan. Joo, nyt tullaan Helsingin puolelle ja näyttää nyt ainakin siltä, että hylly ei ole todellakaan, tai että laatikosta ei ole todellakaan tippunut tuosta mihinkään, pysyy hyvin ja ihan kohtuullinen aika menee tätä viedessä. Ihan sairaan kiva peli käyttää kyllä. Harvoin ei ole semmosia rahoja, mitä tähän pystyisi tässä vaiheessa nyt laittamaan. Ehdottomasti jää niinku kaivelemaan ja mieleen semmoisena yhtenä vaihtoehtona auton korkeaksi joskus tulevaisuudessa. Mut joo, ei muuta vaan. Kiitos ja ensi kertaa. Moikka!